No niin, arvoisat katsojat, tervetuloa jälleen kerran 4K Ultra HD-arvosteluun ja yes, se taitaa olla ensimmäinen Arnold Schwarzenegger-elokuva käsittelyssä, eli vuoden 1986 elokuva Raw Deal, suomeksi tietysti Raaka keikka. Ja hei, tässähän mulla on nyt käsittelyssä tämmönen Studio-kanaalin Steelbook-spesiaali 4K Ultra HD, joka on tämmönen aika uuden karhea. Tää tuli tuossa 2022 vuoden loppupuolella julkaistiin siitä, ja tämän Zavvista tilasin, ja olikohan täällä hintaa sitten joku 35 puntaa, jotain about semmoista. En ole nyt ihan varma tätä nauhoittaessa, että onko tää jo out of print, mutta kuitenkin. Tämmönen se siinä on. Mutta itse elokuvasta sitten pikkusen, eli tässä elokuvassa Arnold Schwarzenegger esittää Mark Kaminsky-nimistä sheriffiä, joka on sitten pienessä kylässä tuolla jossain keskellä USAta sitten, mutta hän on entinen FBI-agentti ja tämmöisessä onnettomassa avioliitossa, koska hän sai potkut FBIsta, semmonen kusipää asianajaja, ja järjesti sille potkut tällään, kun se oli ilmeisesti hakannut jonkun tyypin, joka oli What am I supposed to do? He molested, murdered and mutilated her. Niin. Mutta saanut sitten potkut FBIsta tämmöisen rajun käytöksen takia, ja siellä on sitten pikkukaupungissa sheriffinä. Mutta hän saa sitten puhelun tältä vanhalta kollegaltaan sitten, jonka poika on tapettu, koska poika oli semmonen FBIn, tämmönen todistajansuojeluohjelmassa tämmönen yksi kyttä. Ja sitten tässä on tämmönen Luigi Patrovitan johtava mafiajärjestö, Chicagon mafiajärjestö, joka sitten on hoitanut sitten pojan päiviltä, koska ne meni tappaansa yhden vasikan sitten, mitä FBI suojeli semmoisessa piilopaikassa sitten. Siitä tää leffa alkaa. Mutta any case, Mark Kaminsky saa puhelun vanhalta kaverilta, että joo, vittu, jos tuut tekemään tämän tehtävän, että sun täytyy soluttua tuonne Patrovitan organisaatioon, niin jos sen suoritat, niin mä ehkä pystyn palauttamaan sun FBI-viran takaisin ja pääset takaisin kunnon hommiin. Ja totta kai Mark Kaminsky tekee työtä käskettyä ja lavastaa oman kuolemansa, eli räjäyttää semmoisen öljyjalostamon siitä sitten, ja sitten ikään kuin katoaa sitten, ja hän luo itselleen uuden identityn. My new hit identity, yeah. Tämän leffan alkuperäinen nimi oli Triple Identity, mikä viittaa sitten tähän entisen FBI-uraan, nykyiseen sheriffi-uraan ja sitten kolmanteen tähän Joseph B. Brenner-uraan. Eli Joseph B. Brenner on tää salanimi, millä se sitten menee sitten tänne Chicagoon ja sitten alkaa vähän hämmentää soppaa. Siellä on kaksi kilpailevaa mafiajärjestöä. Toinen on tää Patrovitan järjestö ja sitten toinen on tää toinen vähän pienempi järjestö. En nyt muista sitä gangsterin nimeä, mutta se menee tämän toisen järjestön kimppuun sitten. Ensinnäkin se ajaa rekalla pokeriluolasta sisään ja sitten se meni pölliin sen toisen gangsterin tyttöystävän korut tällä ja sitten se menee sen Patrovitan kasinolle satana. Ja kattokaa tässä, vittu, kävin pölliin saakeli tämmöisiä koruja ja ne on sen toisen äijän vittu muijan koruja, että mitäs tässä vittu, tää on mun käyntikorttia. Sitten siellä on, itse asiassa näyttelee tää Paul Shenar näyttelee tätä Pauloa, mikä on tämän Patrovitan vasen käsi. Ja sitten hänen apurinsa on sitten itse Robert Davi. Taitaa olla Robert Davin aika varhaisia rooleja tää. En nyt mene päätäni pistään pantiksi. Mutta Robert Davi sitten paremmin muistetaan. License to Kill, mun mielestä yksi parhaimmista Bond-pahiksista tää Sanchez, mitä se näyttelee siinä Bondissa, toi Robert Davi. Anyway, menee sinne sitten ja toi Paul Shenarin hahmo sitten, se Paulo, sitten antaa tälle Schwarzeneggerille mahdollisuuden ja sitten on hirveän epäselvää nämä elokuvan tavoitteet tässä, mitä tää yrittää tehdä, koska tää se Kaminsky ja se kaveri kyttä, mikä antaa tämän tehtävän, se sanoo, että sun pitää soluttautua tänne Patrovitan järjestöön ja sitten ottaa selville, että kuka on siellä se myyrä, että sen mä haluan ja mä haluan Patrovita. Mutta mitä tää tarkalleen tarkoittaa, että mä haluan sen, koska Schwarzenegger todellakin tää on yhden miehen operaatio, tää ei mitenkään virallinen operaatio. Schwarzenegger ei todellakaan yritä kerätä mitään todistusaineistoon ketään vastaan, vaan se menee soluttautuu sinne, nauttii elämästään, pokailee siellä muijia, hengailee muijan
kanssa, joka se sitten yrittää auttaa sieltä pois sitten. Vähän turha tämä naisrooli tässä. Oikeastaan kun ajattelee tätä tarinaa niin kuin kokonaisuutena, niin se oli vähän ehkä väkisin väännetty tämä kohtalokas daami sitten siellä kasinolla. Mutta se ei ole ikinä oikein kamalan selvää, mitkä ne tavoitteet tässä on, mutta ilmeisesti soluttautua sinne ja kunnes ne saa sitten selville tämän vasikan, niin sit jotain. En mä tiedä. Mutta käykin niin sitten, että Robert Davi vähän epäilee koko alusta asti sitten, että tämä Joseph B. Brenner ei välttämättä ole se, mitä väittää, ja sitten saakin tietoa, että se Miamista, kun sä sanot, että se on Miamista, niin joku kyttä Miamista sanoo, että mä en ole kyllä ikinä nähnytkään tätä äijää. Ja sitten ne tekee sitten pienen setupin ja sitten Schwarzenegger paljastuu, että ei olekaan mikään mafia-äijä, vaan onkin sitten jonkin sortin myyrä tässä järjestössä. Sitten onkin aika pakata aseet ja lähteä ammuskelemaan. Siis periaatteessa tämä suunnitelma voi olla hyvin yksinkertaisesti mennä sillä tavalla, että tämä Schwarzeneggerin kyttäkaveri olisi sanonut, että hei, okei, me soluttaudu sinne hommaan niiden luottamuksen, ja sen jälkeen otetaan yksi niistä kiinni, kidutetaan sitä niin kauan, kunnes se kertoo, että kuka se myyrä on, jos ei muuten ole saatu selville. Ja sitten vittu tapetaan kaikki. Koska niin siinä tapahtuu. Ja ehkä tää nyt on vähän spoilasin siitä, mutta lopussa Schwarzenegger pakkaa aseet ja menee ammuskelee ensin se Soramontulle, missä on se joku, en mä muista mikä se oli, joku, missä säilytetään jotain joku huumevarikko, ja sitten lopulta se menee se kasinolle, maanalainen kasino, mihin se menee sitten tää Patrovita tukikohta, ja hirveä ammuskelu kyllä. No siis, mun täytyy sanoa, että siis kaikessa rämäpäisyydessään tämä on kyllä oikein viihdyttävä elokuva. Kyllä, siis ei missään nimessä Schwarzeneggerin parhaimpia, eikä loppujen lopuksi, jos ajattelee ihan vakavasti ottaen, niin ei edes kauhean hyvä elokuva. Ja täytyy sanoa, että tämähän tuli Commandon jälkeen ja sitten ennen Predatoria, tämä tuli siinä välissä, niin musta vähän tuntuu, että tämä on harvoja niitä elokuvia, tämä Raw Deal, että näyttää siltä, että Schwarzenegger ei oikeasti ole huvittanut kauheasti edes olla tekemässä sitä elokuvaa. Ja se saattaa kyllä olla ihan totta, koska sehän oli tätä tehdessä, se oli Dino De Laurentiiksen kanssa kiinni vähän siinä sopparissa, ja kun se soppari tehtiin, se oli tosi Sweet Deal, oliko se sitten Conanissa ja Conanin jatko-osassa, jossain siinä huitteella. Mutta sitten viimeistään kun Commando tuli ja hirveä hitti, niin Schwarzenegger tajusi, että juman kautta, että hänellä on kysyntää ihan tällainen ison studion vilmeisäkin, että perkele sentä, että mitenkäs tästä Dino-hommasta päästään irti. Ja noin tehdä soppari, että okei, tehdään tämä Raw Deal, että Dino saa kerättyä rahaa, uskokaa tai älkää, Total Recallia varten, missä piti näytellä sitten joku ihan muu, kun pitäisi olla Patrick Swayze piti olla Dino De Laurentiiksen Total Recallissa. Mutta tällä elokuvalla piti kerätä siihen rahaa, mutta tämä ei valitettavasti ollut mikään kauhean menestys, eikä saanut Dino Total Recallin rahaa, ja myöhemmin Schwarzenegger sitten nosti Dinolta pois tämän Total Recallin oikeuden, meni sitten itse näyttelemään Douglas Quaidia. Siitä ehkä päästään myöhemmin puhumaan Total Recall 4K:sta, mutta nyt keskitytään tähän kuitenkin. Tosiaan Schwarzenegger näyttää siltä vähän, ettei oikein kiinnosta. Ja tästä vähän puuttuu semmoinen Schwarzenegger-rooleista semmoinen luontainen tämmöinen nokkeluus ja nopeat tämmöiset comebackit ehkä puuttuu tästä. Että tässä on ainoastaan muutama muistettava laini, siis se You should not drink and bake. You shouldn't drink and bake. Ja sitten yksi mun suosikki on kanssa se, että kun tämä Ed Lauter, tässä muuten näyttelee veteraanikyttänäyttelijä Ed Lauter, mikä muuten by the way näyttelee myös Death Wish 3 ja miljoonassa muussa elokuvassa kyttää, niin se kysyy Joseph P. Brenner, että se kattelee sitä henkkaria, että hei. Joseph P. Brenner. What's a P stand? Pussy. Mä oon vähän tällä helposti viihdytettävässä oleva tyyppi. Ja sitten tietysti tää, mikä mä jo quotasin. He molested, murdered and mutilated her. You remember the case? The guy kidnapped the 11-year-old girl. He molested, murdered and mutilated her. Well... Mutta tää nyt ei varmaan ole tarkoitettu one-lineriksi, vaan tää on jotenkin jäänyt vaan mieleen, kun se on niin hauskan kuuloisesti, miten Schwarzenegger sanoo se. Joo. Mutta siis en mä nyt halua tämän elokuvan päälle paskantaa, vaan siis haluan
siis tää on oikein viihdyttävä elokuva kaikesta huolimatta, vaikka Schwarzenegger ei ehkä ole parhaimmillaan ja tää on aika geneerinen tää tarina kyllä kuitenkin ja näin. Mutta tässä on hyvät sivuhahmot, tässä Patrovitaan näyttelee veteraaninäyttelijä Sam Wanamaker. Se on tuttu, no helvetisti tehnyt 60-70-luvulla leffoja, ja muun muassa Sympathy Tigerin silmä on tehnyt sen. Ja niin kuin sanottu, Robert Davi ja sitten tää justiin tää jäbä, tää Paul Shenar, mikä on sitten ehkä tunnetuin tuosta Scarfaceina. Se on sitten Mr. Sosana tunnettu, en muista sanoinko mä tämän, mutta anyway. Kyllä, mä oon nähnyt tämän filmin elämäni aikana varmaan jo yli 10 kertaa. Ja kyllä tää nytkin, kun katseli tällä 4K Ultra HD:lla, niin oikein mukavasti viihdytti koko kestonsa ajan, että ei tässä ole mitään ongelmaa. Että siis tää on rämäpäistä 80-luvun toimintaa. Jos tässä on joku muu pääosissa, niin sitten tää on se ehkä paremmin arvostettu elokuva, mutta Schwarzeneggerin työnä tämä tuntuu vähän välityöltä, että niin kuin, siinä mielessä niin kuin ihmiset ei varmaan yleensä tästä puhu, kun ne muistelee Schwarzeneggerin parhain. Mutta kyllä mä annan 3,5 tähteä, ei sitä pääse mihinkään, että niin kuin, viihdyttävä. 4 ihan raaski antaa, mutta 3,5 tähteä itse elokuvalle. Sitten mennään tähän sitten itse illan kohokohtaan tai ohjelman kohokohtaan, eli tässä on tämmönen hieno steelbookki sitten studiokanaalilta. Eli ihan ekana katsotaan tämä. Tää on mahtavan upea tää steelbook, ja jos en nyt ihan paskaa puhu, niin mulle tää niinku upgrade oli kaikista parhaiten. Tää oli eniten tää, siis paketointi oli niin mulle se tärkein juttu, koska tää näyttää tosi hyvältä. Mä tykkään siitä. Tässä ei etukannessa lue mitään muuta kuin Schwarzenegger. Ja näkyy sitten tää ikoninen kansi, mikä muuten on tässä Transworldinkin VHS. On tää sama kansi kyllä. Tää on hieno kasetti. Tää on vaan vitusti leikattu. Onks tää melkein pari minuuttia leikattu? Itse asiassa tässä lukee videoversio minuutti 52, niin se varmaan tarkoittaa, että paljon tätä on leikattu. Tää on ihan siis todella paska torso siis se, ihan oikeesti niinku, siis tossa on ehkä tökeröimpiä leikkauksia, mitä mä muistan yhtäkkiä. Se varsinkin lopussa tulee ampuu siellä. Call the cops. What? Call a fucking cop! God save the Se on leikattu sitä välistä, että se niinku ampuu useita kertoja, niin siis. Ja se alkukohtaus, niin ei tajua yhtään mitään kyllä. No siis, ja sitten tää on leikkaamaton versio, tää DVD Productionsin kämänen VHS. Mutta katsokaa tää kansi on ihan vitun paskan näkö. Mutta tää on ainakin leikkaamaton versio. Näitä tuli silloin 2000-luvun alussa näitä VHS-sia tungettiin markkinoille. Ja siis tulihan se DVDnä. Mutta sitten on tässä tää studiokanaalin tää Scandi Blu-ray. Ei ole suomalaista Blu-rayta, ainakaan mun tietääkseni. Niin se on siinä, mutta se on nyt päivitytty tähän sitten hienompaan steelbookiin. Joo, ei tässä nyt sen enempää, ei täällä ole sisällä mitään muuta kuin 2 levyä. Alla mulla on täällä Blu-ray ja sitten päällä on tietysti 4K Ultra HD. Sisältö näissä muistaakseni oli ihan sama. Taisi olla ekstra tällä 4K Ultra HD:lla kanssa mukana. Ja jos nyt ihan kuvalaadusta lähdetään, niin siis täytyy sanoa ihan ekana, että siis Raw Deal, tää ei ole kyllä mikään visuaalisesti kauhean näyttävä elokuva. Että ei ole koskaan ollut, että siis jotenkin tää sijoittuu Chicagoon ja se on vähän niinku loppusyksyssä tällainen. Kaikki on tosi kylmän näköistä ja niinku väritöntä, harmaan olosta tässä. Ja vielä se, että tää justiin tää Patrovitan se kasino, maanalainen kasino, missä tää suuri osa tästä filmistä tapahtuu, niin se on hirveän jotenkin harmaat seinät ja niinku se on vaan ne diskovalot tällä, että kamalan niinku harmaa, askeettisen oloinen ympäristö. Jos vertaa vaikka Scarfaceen, puhutaan siitä, niin vittu Scarface vaikka Babylon Club, kuinka niinku värikäs ja mielenkiintoinen se on tällainen niinku lavastuksellisesti. Niin siis tässä on kyllä niinku, ei ole niinku kauheasti niinku ollut niinku mielikuvitusta kehissä kyllä. Se on positiivista tässä, että niinku, kyllä tämä siis 4K Dolby Vision käsittely niin on kuitenkin hyvä siinä mielessä, että tämä boostaa paljon värejä. Kiva punainen traktori siinä oli yhdessä kohtaa. Ja tiedätkö mikä kans on tosi kivaa tässä punasta?
veri. Tämähän on aika verinen toiminta-elokuva. Tässä on paljon tämmöisiä niin kuin vanhan kunnon ajan tämmöisiä verisiä skuipeja, ja ne tulee ihan sika hyvin tästä niin kuin, kyllä niin kuin, esille. Ne on oikein kaivettu, perattu ne värit siinä. Niin kuin, siis lukuisat päähän ampumiset ja sitten vartalo-osumat, mistä roiskuu tätä ihanaa punaista nektaria, niin ne on kaikki hyvin tulee edukseen tässä. Ja filmirae on oikein hyvän rakenteista. Mä en sanoisi niin tästä, että tämä olisi mitenkään huono presentaatio tästä. Onko se sitten kauhea loikkaus Blu-raysta ylöspäin? No ei välttämättä. Siis, no en nyt mennyt vertaamaan sitä. Enkä katsonut ollenkaan tätä Blu-rayta, mikä tässä mukana on, että miltä se näyttää siinä. Mutta niin kuin, tarkoitan sitä, että niin kuin, tämä ei lähtökohtaisestikaan ole mikään hirveä visual treat tämä elokuva. Mutta hyvin asiallinen tämä remasterointi. Mä en huomannut mitään niinku semmosia niinku, epätasaisuuksia, että joku kuva olisi tosi pehmeä, tai joku olisi selvästi eri masterista, tai joku olisi vitusti enemmän rakeinen, ja näin. En mitään huomannut siinä. Raw Deal ei kyllä missään nimessä ole mitään kuvanlaadun referenssimatskua, mutta siis varsinkin jos ei sulla ole vielä tätä, niin kyllä tämä siinä mielessä on kyllä niinku erittäin suositeltava hankinta kyllä, sitä en kiistä kyllä. Sitten ääni on tässä ihan plain 2.0 stereo DTS ääni, mikä Dolby Digital ääni, että siis ihan täsmälleen sama ääni kuin mitä tässä Blu-rayssa, että siitä nyt ei varmaan kauheasti mitään kirjoitettavaa ole, mutta täytyy sanoa, että mitä nyt tuossa muistanut erikseen sanoa tuossa arvostelussa, että musiikkihan tässä on aivan mahtava, se Kaminski Stomp, se di-di-di. Kyllä se jytisee ihan asianmukaisesti. Se justiin se pom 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 erittäin asian kuuluva tämmönen 80-luvun tämmönen syntikka soundtrack, mikä tässä on. Ja kuuluu hyvin. Ja itse se vielä piti mainita siis niin kuin ihan mahtava tää. Se oli ilmeisesti Commandon inspiroitumana, koska Commando oli ollut iso hettinen, niin niiden piti lisätä tähän leffaan se aseiden pakkauskohtaus. Ja mä sanoisin, että se on vielä parempi kuin Commandossa. Se, kun Schwarzenegger tulee sieltä, hakee vaatekaapista se hirveen kassillisen aseita ja se pistelee, se on pitkä kohtaus, se pistää patruunota sinne, varmistelee aseita. Se on just oikein niinku, just tätä niinku 80-luvun väkivalta-videoestetiikkaa kyllä, mitä kyllä niinku viljeltiin siihen aikaan. Hyvin tämmönen erittäin aikakaudelle tyypillinen kohtaus kyllä. Sitten extrat, jälleen kerran ei nyt mitään kirjoitettavaa, koska siis tässä on ihan täsmälleen samat extrat kuin mitä tässä vanhassa studiokanaalin julkaisussa. Eli meillä on tässä tämmönen Arnold Schwarzenegger, The Man Who Raised Hollywood. Eli siis tämmönen vähän niinku tosi pinnallinen tämmönen Arnold Schwarzenegger, tämmönen vähän niinku biodokumentti, missä niin kuin jotain elokuvan tekijöitä, ketä siinä on, niin on puhumassa sitten Schwarzeneggerin urasta sitten. Ja sama tosiaan tässä. Ja sitten toinen dokumentti, Raw Deal, a generic gangster film. Se mua nauratti tässä. Joku ranskalainen kriitikko sanoi, että joo, tää on kyllä oikeastaan aika paska film. Ja Red Sonjalla on vähän sama ekstra, että Red Sonja ja joku paska barbaarifilmi, se sama äijä, joo, vittu aika paskoja film. No ainakin tämä Studiokanahan on ranskalainen firma, niin ainakin nämä tyypit, jotka puhuu, niin ne on ainakin rehellisiä, ettei ne lähde niin kuin maalaan, että joo, vittu, tää on elämää suurempi, niin kuin, elämää suurempi mestariteos, eikä mitään, mutta joo, aika geneerinen, aika paska. Joo, ja sitten se piti sanoa tuossa dokumentissa, justiin toi Raw Deal-dokumentista, että mun mielestä vähän outo väite, että jos te olette nähnyt leffan, niin tässähän on se vähän outo kohtaus, missä Schwarzenegger menee sinne Soramontulle ammuskeleen, sillä on hirveästi aseita mukana, ja se avoautolla menee ja pistää Rolling Stonea soimaan se Can't get satisfaction. I can't get satisfaction, sen biisin soimaan. Ajelee ympäri paskarinkiä siellä ja ammuskelee ihmisiä. Se on jotenkin vähän out of place kohtaus se, että se ehkä ei oikein sovi sen muun elokuvan tunnelmaan ja tyyliin. Se on vähän niin kuin semmoinen lepposa kohtaus, vaikka se on hirveän väkivaltainen kohtaus. Se ampuu yhtä äijää, mikä tippuu sieltä jotain soramäkeä alas suoraan niin kuin murskaimeen ja tällä. Ja, siis kovin ja verinen kohtaus ja lopussa se käsi ihan veressä ja se ampuu sitä yhtä äijää sitä, niin kuin, mikä ajaa sillä kaivinkoneella näin.
mun pointti on vaan se, että se on kummallinen kohtaus ja ei tunnu niinku kuuluvan tähän elokuvaan. Ja se sama äijä tuossa niinku sanoi siinä dokumentilla, että se olisi niinku inspiroitunut, tai siis ottanut inspiraationsa tuosta niinku Scorsesen tämmöisestä, kun se käyttää musiikkia niinku tämmöisissä niinku montaasikohtauksissa ja väkivaltakohtauksissa. Mutta tämä on tullut 86 tää leffa, niin ei mun mielestä Scorsese ollut vielä kauheasti tehnyt sitä, että niinku, mä en millään muista, että oliko Raging Bullissa tämmöistä väkivaltakohtausta, mikä oli ryyditetty musiikilla, mutta sitä ennen olisi ollut vaan Mean Streets. Siinähän on vähän sen tyylistä, mutta ei se mikään niinku, Scorsesen juttu ollut kyllä niinku siihen. Vasta Goodfellasin aikaan se oli se juttu, ja sitä jalostettiin sitten Casinossa vielä eteenpäin, ja Gangs of New Yorkissa, mutta siis Goodfellas oli vasta 4 vuotta tulossa, joten mun mielestä ehkä sekin on vähän siis outo väite, että niin kun se olisi jotenkin niin kun tämmönen niin kun kunnianosoitus Scorselle tai niin kun matkittu Scorsesen elokuvista, mutta okei. Ehkä mä nyt menen vähän liian syvälle tästä analyysistä, mutta kuitenkin. Jep, hei. Tää oli isoin, niin kun, mulle tää oli isoin päivitys kyllä niin kun ilman muuta tää kansi. Mä tykkään tästä kannesta. Steelbook on tosi hieno. Tätähän saa kyllä niin kun ihan tavallisillakin kansilla sitten. Pistän linkkiä tuohon kuvaustekstiin, että jos haluatte supporttaa kanavaa ja ostaa niitä kautta, jos te haluatte ostaa tämän filmin, niin siis huikea parannus tietysti VHS, mutta kuvanlaadista, onko se niin massiivinen, tiedäksä, liippi tästä Blu-raysta. Jos sulla tää Blu-ray on, niin en mä tiedä, onko se nyt ensimmäisiä, ellei se on just tämmönen, mikä haluaa sitten niinku hienon visuaalisen, tiedätkö, pistää tohon hyllyyn niinku Schwarzenegger näköisen tämmösen metallisen taideteoksen siihen, niin se on se juttu. Leffalle annetaan se 3,5 tähteä itse julkaisulle. No, sanotaan tälle Steelbookille, mä annan 0,5 tähteä siitä lisää, mutta niin kun ihan solid julkaisu 3 tähteä ja Steelbookille 3,5 tähteä, siis 0,5 tähteä lisää siihen, kyllä. Mutta hei, tämmösiä oli tällä kertaa nyt tässä. Jos sulla tulee jotain kysyttävää, kommentoitavaa, niin kyllä sä tiedät, pistä ne alas viestiä. Ja jos haluat tykätä, niin paina sitä peukkua, niin se aina auttaa, niin, tiedätkö, niin meikäläistä tai kanavan näkyvyyttä sitten, niin se olisi, arvostaisin sitä suuresti. Ja jos oikein haluaa tykätä, niin siinä on se supertykkäysnappikin sitten. Ja hei, kanavan jäsenet saa näitä videoita, niin ne näkee ne vähän ennen ennakkoon, eli jos haluat liittyä kanavan jäseneksi ja supporttaa sitä kautta, niin sekin onnistuu, kun painat sitä ensin tilaa ja sitten jäsenyys, niin paina sitä nappia siitä alakerrasta. Joo. Tämä tällä kertaa tästä filmistä, ja kiitoksia todella paljon, että jaksoit katsoa tänne asti, ja nyt minä sanon sinne vain yhden asian. Come on, he molested, murdered and mutilated her. He molested, murdered, and mutilated her. Well, Yeah, man. He molested, murdered and mutilated her. He molested, murdered, and mutilated her. You should not drink and bake.